suureltaan veturimiesten liitona mielenilmauksen vuoksi, sillä... Kun on maamme tuli! Kädet. Me ollaan puhuttu levottomista käsistä aikaisemminkin. Siis silleen, että hän unissaan saattoi heirutella niitä ihan miten sattui. Ahdistuneisuudesta tulee joko niin voimakasta tai toistuvaa, että se häiritsee normaalia elämää ja silloin... Kannattaa käyttää mukavat hyödyksi. Totta kai. Toivotaan, että semmoinen pitempi reissu vielä saadaan aikaiseksi. Ja monta. Vaikka katsotaan. Kuitenkin yli 95% kaupasta on sallittua. Voi voi. Ei voinut tietää, mitä tapahtuu. Sitten muistin... Heikkoa itätuulta, Satakunnassa on voimassa metsäpalovaroitus. Puolet on takana, puolet musiikkituntia on edellä omaan klinikkaansa. Vaatteellaan Tari Kerberos. Selvästi oli siis niinku kupailua, jota tosin teki kyllä niinku instituution taiteilijat, mutta he teki oikeasti niinku jotakin tosi rentoa ja hauskaa aihetta. Niin sulla on tavallaan niitä 4 pintaa yhdessä ikkunassa, mitkä sun pitää pestä. Joo, siis kyllä. Eli sisältä, sit se sisäikkuna vielä toinen puoli ja sit se ulkoikkuna molemmat puolet. Yle X. Ei, tässä ei soi Abba, vaan Arcade Fire. Askarruttanut se, että mikä tekee sen, että ne tietylle korkeudelle sitten tällä lailla parveilevat ja muuttuvat niin kuin lentokorkeudet. Että ne kattoo, että tuolla on niin kuin apajat katettuna. Joo, kyllä ne siis toistensa niin kuin... Sen jälkeenkin tietysti lukkari. Sitten jos mennään ihan näihin ihan alkuperäisiin Simpsoneihin, sieltä Tracy Ullman Show-ajoilta, jolloin hän oli semmoisia minuutin mittaisia sketsejä, niin nehän ei näytä ollenkaan niitä Simpsoneilta niin kuin siinä mielessä, mitä ne nykyään. Sitten jos puhutaan South Parkista, niin siinä on sitten taas sama systeemi kuin meillä hullu-hullupi yläasteessa, että South Park jäljittelee tämmöistä. Mielestäni se pitää olla molemmin, niin kuin tavallaan, että vaaditaan sitä, että...